Voisiko ottaa kovanavan pakki? Sillä onnistui kyllä hyvin. Aika. No missä ne amppelit nyt on? Katsotaan niin vastustaja vastaa, että pitää perua pelit, kun ripulitauti jollekin pelaaja. Mikä se nyt se tiimi, joka vastaan tulee? Mikä se United Knight. Se on joku vanha jengi, mutta se on niinku ollut vissiin vähän niinku breikillään, nyt se on takas tullut. Okei. Ja vissi 5 minuutin breikillä tälläkin hetkellä. Onko striimi päällä? Oo. Jos keka oot kattomassa, niin pistä aina mut niihin viestiketjuihin niissä peleissä, missä mä oon pelaamassa. Jos, niin varsinkin jos et itse on, niin tietää sitten PSN:llä. Ketä siellä on. Niin, pitiks mun vaan käydä kattoo ne oman joukkueen tilastot, ei vihun. Käy heittää ne kaikki sinne, jos tarvii vaikka vastustaja sitten jossakin pelissä. Niin. Okei. Mä käyn ottaa ne molemmat sit. Ja sit mä laitan ne minuuttien mukaan ja sitten ei tarvitse käydä siellä missään alhaalla, kun ne näkyy ne kaikki siinä ylhäällä, ketkä on pelannut, ja sit vaan käy siellä oikealla. Mm. Joo. Ja 3 tähteä. Ja tilastot, ottelutilastot vissiin muutenkin. Joo. Ja aina sieltä tulokset. Tulokset sivulta käy kattoon, ne on ihan paskaa ne. Mitä näkyy siinä alussa se palaute. No missä ne nyt on? Tulee The Youngsters mieleen. Et, se oli kyllä hyvä. Pitäisikö niille laittaa viestiä, että mulla on kopissa? On ne itsekin peinne, muuten saattaa haastaa, niin se on lähinnä se yksi. Niin, no se on kyllä ihan totta. Suopi nähä kuule. Vittu. Ei ehdi tulla ajassa. RP kohta saa huutaa ylijuoksu. Wolves voitto. Kids MP. Helppo. 15 minuuttia kun sovitusta myöhässä, niin sais periaatteessa huutaa. Joo, en mäkään millään ja hirveen pitkäksi alkaa valvo. Nyt on tänään herännyt jo saatana 5:ltä. Mä nukkuin 4 tuntia viime yön. Oliks hän ribali? Ryppi on rakkaaksi. Niin vituoksi jotenkin yöunet. Katoin sen teidän peliin, niin vittu. Yöunet meni, joo. Oli niin paskaa kiekkoa. Ei, kun mä tiedän missä johtu. Kun et päässyt tota vittu huutamaan meille ja vittu inisemään ja tälleen näin, niin se on unen päästä kiinni. Se on hirveä tota tarve, eli saa päästä huutamaan, mutta et vaan päässyt huutamaan meille. Se on patoutuneita tunteita sitten. Viesti, että me ollaan valmiita. Häh? Niin, mutta ei noita pysty haastamaan, jos ne ei ole tuo haastekopissa. Vai mitä se on? Välillä se on vika. Vaan kattoo, joo se on haaste, no ei mä tiedä, ei jaksa. Ruottalaiset se sekoilee. No onko ne hurree? Oh. Katokko Jupe, jos sulla on NHL Gamer auki? Että... Joo. Niin et kumpi on koti, eikö sun oikein puolimmainen oo koti? Eikö kun... Joo, mutta siis katso siellä, että kuka on katto. Joo. Ah.
siellä on kapteenina. Mitä vittua? Ei vittu, nyt mä olin väärässä. Hoi hoi. Ei, nyt mä pääsen sinne. Urlauber 61. Sitten on joku Esports Maniac ja Movaan. Niin, Urlauber 61 on kapteeni. Jeter Parter. No vittu, se on offline tilas. Katoppa nyt varaa kapteeni. Esports Maniac. Niinku Esports Maniac. Onko hurjalla mennyt aikavyökkäät nyt sekaas? Tulee kuitenkin tunnin päästä. Sekin on vittu offline-tilas. Entä mo vaan? Sen mä, että sä tiedäkin. Kekaa! Mitä vittua? Siitähän tulee valkoveri ihan just. VR Hopers. No mitä vittua. Tää. No siellä on varmaan sivuilla, että ne pelaa ensin koti. No ei kyllä varmaan oo. Nyt siellä on saapuva haaste. Niin. Jos niillä on oikealla sen niitten joukkueen nimi, ne pelaa silloin kotipeli. Ne on sekoittanut taas. Mä sanoin, että okei, sen challenge. Se on sama. Sitten on tullut näitä kaikki haastat. Kaikki tippuu lattiin. Paikat. Jube. Joo, vittu, mä olin vahingossa tuon saatana haaste paskassa. Annatte meidän Jubeelle liidu. Seuraavaan käy vielä mullekin, no niin. Paikat vaan, kun ei pysty haastaa ennen tuolta. Näköjään vittu, mitä helvettiä, miten mä vittu katoin mukaan? Katoinko mä sieltä vitun striimin paskasta sen sitten? Koittasivat ne saatana. Niin onkohan ne laittanut sen takia offline-tilaan? Challenge sent. No ei oo kyllä tullut. Sanoit laittaa huuempi. Vittu, ne on ruottalaiset on tyhmiä. Vittu, mitään muuta hieman siinä maassa, joko Erik Haas olisi laittanut Ibrahimovic vittu nuuska. Noni. Katsotaan katsoa sillä sivulta, että kummalla on ensin se koti. Joo, on se noin. Ei sillä ole mitään väliä. Mutta eipä se nyt periaatteessa olekaan mitään väliä. Silleen se on aina menty kuitenkin. Joo, mutta ei sillä ole mitään väliä. Tällöin Pokemon päätä päälle. Se suomalainenkin varmaan kyllikkiä ja herkku 99. Kun nyt tulee semmoisia kyniä, että no niin, hei. Nyt mähinää, ollaan huolellisia. Naulataan paikoista ja puolustetaan tiivistä. Ja syötöt. Joo, syötöt omissa pitää olla erittäin huolellisia niissä. Meillä oli liikan toiseksi paras aloitusprosentti ja eniten ottanut jäähyt. Eikö mikä vitu United Kings? Mikä? Eikö tavallaan Kadede Kings tai mikä vitu? Ei. Joo, en mä näissä oikein kuullut.
are moving the puck in the defensive zone. Moving along and into the attacking end. And the puck gathered in by Carlson. The Firebirds can run up the wing. Pitching it to Thunderbolt. Tuossa on hyvä tulla välillä itekin sitten alueelle, koska nuo ootti syöttöä tuossa ihan vituusti. Molemmat teet piettii siinä tarkasti. Mä otan tilaa haltuun siitä sitten muutaman kerran. Koita huutaa toi jarratkaa. Joo. Enää alkaa kovuuttaa. Kyse alkaa. Rauhas, rauhas. Tarkkana mä käyn noitten kanssa, jos hakee tommosia, noin sun pitää... No mut työnnettiin pois, mä yritin kyllä. Mitä? Okei. Okay. Ei saa päästä tuolta puikkaan. Puolella syötöt nytten, tuossakin tuli avausvirheestä taas vittu kaveri sai kiekki. Kyllä tuli. Niin sinne ottanut. Yes. Helpompaa vaan. Sun on. Ei vittu. Rauhassa. No niin, tuota uusiks. Käskäjä. Nyt jättä. Ei enää. Ei. Lajonin kautta. Se syöttöpeli vaan nyt kuntoon. Ei tos on mitään järkeä vittu. Hasseja vaan koko ajan. Mä en halunnut ottaa. Missä se kiekko, voi jumala? Ja niin jää vaikka tuohon vähän avuksi tuohon rinnalle, niin mä saan sen syötä sulle, kun te iskee kovaa kiinni tuossa. No. Johan tässä istuu. Taistelkaa. Puolella. Siitäkö heti olisi tullut? Hyvä. No! Tuno. Ai nyt tuli huonompaa. Puolella. Nyt vähän asennettavaan peli. Ja poppimaan nuo kiekot tuonne, niin mennään niihin. Nyt huolella otetaan se kiekko siitä haltuun vaan. Oi. Vittu läpi huutoi pelissä. No 1-0 tällä hetkellä tappiolla, niin ei kyllä kovin läpi huolta. Eikö meillä ole nolla vetoa tällä hetkellä?
Säästele vikaa erää laukaus. No niin, nyt keskitytään. Älä jupea vaan! Tonille! Atu ite! Maalin taa! Epä, hiiä siitä! Ei kun ei vielä! Kun ois tullu ykkösellä meikälle vielä tuosta syöt. Mä oon sen etukulma siinä ois paukkaa. Oikee! Ei! Mikä ihme laittaa? Aina vaan Ville varmasti. Vittu! Swap up, no joo. Jos meillä on kolme jupea alhaalla, niin syötä sinne. Tää järkeä, jos meillä on kahdella viitta vastaan Viltsen kanssa hyökkäämisessä, niin heittää tommosta. Mikäs tehokkaan, olisiko sitominen vittu tehokkaampi kuin vittu taklaus tommosessa melkein? Melkein tolkkaan. Mä saan ainakin omat paikoille. Huua, kun sijat, niin Joni tulee hakkeen sit. Siinä oli taas, te meni tuota Joni ihan vappana siinä keskellä. Mutta se oli mun vika. Wow. Kikeet vaan huolelle, tässä on tosi pieni se tarttumisen täysyys. Mitä vittu? Ei! Vittu, voisko sen saa? Ei pääse keskelle. Oli mielenkiintoinen, kun oli Jonille pelata sinne laitaan. Suno. Juu. Markadaan. Voi ei mielellään maalia ja sit niit syöttöi. Markadaan. Siinä oli vaan niin... keskellä niin vapaa tossa, kun se meni suoraan eikä osu maaliin. Me ei joudut pikkasen hiastaa tuota syöttöä, Make ei oo noin hereillä siellä. Että hän liikaa välimatterossa äänityksessä, että Make on liian kaukana. No mä olin niin jommas mietin, että vieläkö mä maali edusta enemmän vaan vittu ränniä tossa. Se voi vähän tossa niinku, pitää vähän niinku päättää joskus. Taistelkaa. Läl. Me pitää saada nyt pistäviä avauksia tuonne vittu selustaankin vähän se vittu, kun en päässä tuo satana keskustan läpi tällä hetkellä. Nyt Jonille! Jes! No meni ihan se vittu! Miten se iski tyhjiin? Perkele! Rouhian perinteikin. Vitu hyvä! Vitun hyvä! Nyt ollaan pelissä mukana. Nyt aletaan perkele pelaamaan. Okei, luisteli. Mun luistelu on täällä koko ajan sinne oikeeseen.
Sä menet vaan niin lujaa siihen, että mä joudun täysiä kääntää tuossa alueelle, niin... Mä joudun kääntää. Niin, mutta kun mä saan tuossa noin, pikkasenko ootat siinä lisää? Niin mä saan heitettyä chipillä sut siitä niinku puolittain läpi siitä sitten keskelle. Tekemään sulle ja Viltsille siitä. Hei, nyt perkele, niitä laukauksia, meillä on vaan yksi veto ja yksi maali. Eihän nyt tos on mitään järkeä vittu. No ei oo, sitten jos mä joudun heittää tonne syvään, niin ei me, jos me laijalta heitetään se syvään, niin ei siihen kerkeä kyllä oikein sitten. Kerkeä, kun miten päättyy ja keskeltä on hyvä heittää se syvään, koska silloin laiturit on yleensä pikkasen ylempänä, niin ne kerkeä siihen kiekko. Mitä tää teki? Miten kuka ei meidän pelasteensa haltu? Huolella! Tiä! Hyvin nostaa kyllä tuota stikua tos. Ottaa vähän samanlais. Vittu mikä illa. Eikö se syötöstä niinku viupeella se mokke torjuntana jaa siihen ja... Jep, ja siinä karkas vaan äijä. Vitu setelit, saatana. Sedel. Ai, pyytinkö siitä? Hyve, hyve, rauha, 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 rauha. Ei meillä sen kykyä niin hyvä tehdä. Että nyt enkä olisi tästä nyt kynään, jos päässä nyt purjehtii siitä. No niin, nyt hyve, kunto ja hägi. Tämä voi olla mun oma ihan perusvarma aloitus. Ui vittu. Oi vittu tämä! Kumpi puoli Jupe? Vasen. Ei tätä keskellä. No vittu, tässä on jotain yllättävän taviksus tuokin. Tätä Ville oli hyvin siinä luukulla. Sitten oli, mä otan kanssa tänne sinne. No. Ei vittu, se oli pitkä. Tänille to. Sitten. Makenan. Yritin kyllä henkilöstä lotta. Mitä tapahtuu? Asti kun Antin voidetta homo sitten. Vän takapat ja me panoville sinne. Tää nostaa karvaa. Oliko noin hyplionikerkeiset? No. Tai varantaa. Tuli hyvä. Niin vielä perille. Nyt häkki. Mitä?! Marko Bo. Vittu. Vittu. Mä oon kerännyt kääntää. No. Ei. Ihan liian.
Painakaa nyt pankkovaa joka kiekko. Pitäisikö suoraan? Ei se vaan vedä. Älkää pelaatko tuolla, veä vaikka sitä viivasta, jos Jonilla on äijä ihan vieressä, niin ei voi tehdä sitä yhtään mitään. Älä! Mä mietin, että tulisiko suoraan Villelle. Mitäs kun taikalis? Nopeampaa vaan, nopeampaa vaan. Hyvä oli yritys. Heti. Sulla kun tulee paine, niin sun pitää syöttää se kiekko heti. Sitä mä yritin kyllä. Kyllä jos sä tuosta olisit rämpöttänyt vaan. Niin... Vittu. Ville hae. Mä laitan sinne vittu. Tuu niitä. Nyt vaan te menee täysillä kiinni. Ihan sama häviääkö 3-1 vai? Mikä pitää? Mä niin hidas tää rouhin. Joo, kyllä jää ensi peliin paljon parannettavaa. Muista ottaa tuonne tilasta. Joo, muistan. Neljä laukasta koko pelissä. Mä ajattelin vaan tilastoja, että niin se on. Mitä vittua, kyllä mun lukee ainakin, että 4 vetoa. Ja mä katson pelaajatilastoja, niin siellä on mulla ja Aantilla vedot. Niin joo. Niin, mutta ei niitä katota sieltä. Kelle ne 2 ylimääräistä vetoa sitten annetaan? Joo, no tulee tuolta maalin takkaan, niin ei kestä päästää sieltä. Pakkien pitää ottaa se huolella nyt.
No yksi maa tuli aika viittinen, varmaan en tiedä pelasko ne tarkoituksessa, että toinen tuli tänään semmään tökkimään pois siitä niinku maan kulmata. Niin eli se nyt mä otin noin niinku meidän tilastot ja tapahtumat ylös ja kolme tähteä ja ottelutilastot. Sitten se ottelutilasto. Joo. Joo. Eli kaikki on. VC Temetsuka. Miten oot sä Joni pikkasen liian ylhäällä tuossa rakentelussa, kun ei noi pojat nyt saa sulle sitä ykkösellä kiekkoa? Mikä siinä nyt on? No ei, se kerkee karkaa, kun pitää kuitenkin olla rintamasuuntaan ylöspäin. Että... Ei saa sitä nopeeta syöttää. Nopeemmin pitäis saa siihen. Et sit jos mä oon liian kaukana, niin mä edun erittäin alaspäin peruuttaa, mulle ei voi oikeastaan syöttää enää, niin kun mä pääsen tässä rintamasuuntaan ylöspäin. Joskus tulee sitten semmoisia, että on rintama siellä ja sitten niinku karvajat välissä, että sinne niinku tulee niinku riskisyöttö mahdollisuuksia pelkästään vaan jää sitten. Että... Niin, silloin käännät alaspäin ja syötät temelle, jos on tarve. Olipa kyllä harvinaisen munatonta peliä, Keka. Keka sanoi ihan hyvin siellä. Puuttui semmonen taisteluasenne, kun jäi irtopaloja, niin niihin mentiin sitten puoli huolimattomasti. No, ensin peistä kaksi pongoa. No kyllä pitää aika isoja muutoksia tehdä. Joo, ei kyllä ainakaan tullut. Henkilökohtaisessa tekemisessä on jokaisen jätkää, että... Mitä vähän kusin se ekankin maalin kyllä. Ois pitänyt pitää vaan kunnolla tolppa. Makeen pitää olla hereillä niissä aloituksissa, että kun se lähtee siitä, niin melkein sun pitää ottaa heti lähtöön kaksi potkua sinne vasemmalle. Ei se saa jäädä puikahtaa tuolleen niin yksi siihen. Pistä haastajupaa. Joo, laita. Tarkoitus sitä vanha-aikaista? Ei vaan, kun sekin oli periaatteessa silleen, että sun olisi pitänyt tökätä sieltä pokettaa se kiekko vaan vittuun. Ja... Niin, ja mä yritinkin, ja monesti tökkäänkin ei saa aina onnistu vaan. Mutta siinä tapahtui silleen, että niiden pelaajat törppäsi mut vittuun siitä, ja sitten mä tulin kiireen tuli omalle paikalle takaisin, tulin tökkimään, mutta en osunut tökkäs ylös sitten enää. Mä otan taululle nyt 7-0, niin... Joo, nyt kyllä pitää parantaa. Parantaa hemmetisti kyllä. Jotenkin tuntuu, että ne kävelee aivan ilmaiseksi meidän alueelle nyt. Sanoitko sitä? No niin. Mitä? Nyt otetaan kaksi pommoa. Vielä on yksi. Kaksi pongoa. Vedä! Mä talvet oli. Oli. Ai. Mistä? Hinnalla. Vedä pinnu tälle koksi. Tuu niiten mä heitä vaan pitkän päätä. Pois. Piti kyllä lämästä tuo pois, mutta se teki tommosen tyhjyn. Mm.
Se jää. Vittu sanon. No vittu olisit hereillä. No en kyllä ollut hereillä, mutta olisit kyllä voisi sanoakin, että puotan. Joo. Oh. No odotin vasta vittu vetoa pois. Kyllä vaan tänne mä lähden. Voi vittu kun en saanut yköllä Villelle. Saa sen pokee siihen väliin. Siinä olisi ollut nopein paikka, jos päästä. Noi, millä säällä. Kikti! Potku saattaa olla siis. Saattaa olla maali. Minkä siitä ei jää logiikkaa näin ihan käsin. Vittu lähin helppoa. Ei missä. No go. No mitä vittu. Kyllä. Ei saa potkia kiinni. Vittu piti makeilla. Perkele, kun olis päässyt taas hyviin alueelle. Mä otan vielä lähden vasemmat. 2-1 tukka. No, mitä Häkis! Häkis! Kärmä tuli ja pisti sen maali. Vitu siisti veto lähti vetää taaksepäin, saatana. Perus se perus rouhi. Nyt äijät, hei, nyt sitä peliä perkelee. Päästä tällä hetkellä alueelle paremmin kuin vittu. Hei nyt saatana Svenssonella saada kahta peliä turpaa. Puolella vaan! Tavaa Junik, Junik, ota ota! Aamo vaan näkyy kaikki uuden tyttöön. No ei, se nyt sitten. Vittu! Vitu vittu! Nyt tarkkana tuommoisten kanssa. Yritän pistää mun pois. Kumpihan siitä otti boksi? Ei varma. Äijätki. Lähden mä kehitin vasemmalle valo. Hei vittu tää musa jäi istuu. No nyt tuosta vois kyllä melkein reporttaa, että vittu ei hyväksy tuota maalia nimittäin. No en tiiä, vittu istumaan jäi saatana. Mä nyt ihan hyvääkö. 14 minuuttia pelattiin ja me ollaan jo kahdesti istuttu boksissa. Taas digilihti nyt pitää hommottaa sitä taapakoon. Voisi olla kyllä vaikka vittu jäähy. Me vaan...
Miten mä jäin noin paljon jälääkin? Aha. Vittu pojilla pikku liimu. Se tuli läpi sitä, saatana. No niin, äijät, ruvetaanko pelaamaan pikkuhiljaa? Se vaikuta, mitä mä sanon täällä näin. Kukka hiljaa loppupeli. Joo, minä katsoin, että oli parempaa tuolla väsineensä siinä alussa kuin aikaisemmin. Joo, mutta onhan toi nyt sanomattakin selvää, että vittu emme boksissa voi istua 4 minuuttia eräässä. Oliko seuraava erä? No ei voida, ei, mutta koko ajan voi silti parantaa peliä. Hmm. No mä ite pelaan ainakin sillä intensiteetillä, että mä koitan koko ajan olla hereillä tuossa. Ei nää nyt kummiskaan niin ihmeellinen vihua. Peruspeli vaan kuntoon, niin sitä kautta. Ei päästä mitään tyhmiä läpi ja syötöt lapaa. Turhat paitsiot pois. Siitä se lähtee. Vähän nopeuttaa tuota avauspeliä. Joutaan koko ajan hyökkää alivoimaisena. Minä kun tulee rännitys, niin sanoo, että makeilla on liian pitkä välimatka. Vittu! Hyvä päälle vaan. Mitä asiaas? Mitä se on? No, oi vittu. Mä leikkaas. Voi pituun Petterssoni panu helvetti. Vittu mä poistan tuon kavereista. Jopa kyllä taas niinku mielenkiintoinen. Yritti sitä sun nopeeta avausta. Joo, mä taas pelannut tuossakin tämän kautta, niin se olisi tullut ihan yhtä nopeeta. Pistähän tämän tästä sissä. Vähän viime tippaa. Hyvä kerkeä edes syöttääks, että lähe tietysti ikliifti, kun saat sen tietä. Loose, deflected away.
Keskellä on taas pahasti. Hyvä oli. Kyllä oli pakko, kun tiesin, että... Hyvä oli! Yes! Sitä... Oli. No niin, äijät. Hyvä, että Joni oli sen. Hyvä, äijät. Hyvä oli heittävillä siinä. Oli pakko vetää nyt sinne. Nyt vaan parannetaan. Parempi se ampua sinne maalille. Kun meni pitää tuu. Ui vittu, mä tein virheen. Hyi velvetti. Keskellä ei. Makene hakee koko ajan tuota. On vaan hereillä sen kanssa. Otan siis ollut myös. Ville hae. Joo. Johan oli nopea ja kerin millään. No. Mitä vittua? Miten tommonenkin menee? Ei helvetti sentään. Voi jumalauta. Ai vittu, se veti tuonne ihan nurkkaan. Voi hevon vittu, mä sanon. Mä oon tullut lyödä lisää maaleja taas. Miksi vittu se hakkee jonkun makeen siellä? Ei, mutta kun siihen Viltse oli ihan luukulla vapaa. Taistele! En taistele, eikö pääse liikkeelle tai tuun paskajalka. Vittu, vetin ihan kärennyssä. Hyvä oli! Siinä oli loistavaa. Loistavaa. Siinä oli sitä vanhaa aikasta. Sitä veto takapakkia siellä jäi. Se oli helvetin hyvä. Justi, kattokapa miten mä pyörin. En oo enää evitti keloja katsoa. Se oli helvetin hyvä. Uusinnalta, niin miten mä pyörähin tuohon vapaaksi. Tai teki sama eilen. Jo toissa päivänä. Vaan enemmän. Me voitetaan tää kyllä. No, mitä? Haista nyt jo vittu oikeesti. Mä ei ylimäärä sitä. Pyritkö Jonille pistää, en yrittänyt Henkalle pistää. Vittu nää kiuruttaa nyt tää takapahti. Hei, nyt vittu ne huolella ne kiekot mukkaa. Ja niin ajan vaan vähän keskemmällä siihen luukkoon, niin saa paljon vaarallisemman tuosta tilanteesta. Joi. Ja vittu sitä maalia, että saatan.
Hyi vittu, se haki taas vitun pahasti siihen. Nyt Make sit hereillä noitten kanssa, mutta ettei se pääse siihen. Se on koko ajan se sun äijä siinä niinku karkka. Se on heitti siinä viime pelin syyvällä se yhden häkin tosta samasta paikkaa. Oi jumalauta. Hyvä. Kattokaa sit ne räpit kunnolla. No. Tää miksei tää ota sitä? Suoraan linjalla, mutta se vaan... Jep. Nyt tahdo. Hyvä. Hyvä oli. Ei ihan noin kaukaa välttämättä kannattaa. Hyvä oli idea, mutta pikkasen koita hakea lähemmäs maalia. Tarvittaa rouhia just sitten. Kyllä ne paskat on kut. Mä oon feikkinä vaan täällä. Mä oon feikkinä vaan. Nyt ratkaistaan tää peli. No niin joo. Siitä kyllä syöttä kun... Nyt tää vaan tumpata päätyy. Sekin. Ja nyt on ollut kyllä aivan umpi paskaa YV:tä taas. Nyt tois. Enkä kerkeä. Hyvä. Siitä tulisi kuin sisään, satana persepensseli. Hei, nyt ne syötöt taas. Okei, nyt huolella. Ei pitäis mä yrittää hakea Jonia tosta. No ei, sun pitäis yrittää hakea sitä Jonia, mutta sun pitäis saa se syötökin sinne asti. Oho. Ai ai. Vittu, et pääsee taas helposti. Paitsi. Satana! Kiitoksia peleistä. Pitääpä lähden syömään. Kiitos, kiitos. Amora.
Ai niin vittu, mä noin muuten ottaa täältä noin maalivahdin statsit siitä ekasta pelistä. Maalivahdin statsit? Niin, siis kun täällä on nää kaikki kenttäpelaajat, sit on nää maalivahdit. Mutta ei täällä vissiin oo mitään ihmeellistä. Ei sinne mun mielestä maalivahtia pitää myös merkitys. Ai joo, no ei sit mitään. Ei siihen aikaa ole. Siis se oli 3 tähteä jäähyt hyökkäysalueen aika. Sitten joo, no mulla on nää kaikki jo tässä. Joo. Ei siellä ollut niinku missään mitään maalivahtien torjuntaprosenttimerkintöitä. Joo joo,